Arvoisa puhemies, on tullut julki, että pääministeri Marin on ottanut vastaan verovaroin kustannettuja yksityisaterioita itselleen ja perheelleen. Perustuslain 2 pykälän 3 momentin mukaan kaikessa julkisessa toiminnassa on noudatettava tarkoin lakia. Oikeusvaltiossa pääministerikään, kun ei ole lain yläpuolella. Tiedän, että olette varmasti varautuneet opposition kysymyksiin monin selityksin ja tekeytymällä kovin viattomaksi, mutta pyydän silti tarkkoja vastauksia kahteen kysymykseen. Ensinnäkin kysyn, mistä syystä laiminlöitte veroilmoituksen jättämisen määräpäivän ja jätitte verottajalle ilmoittamatta vastaanottamastanne etuudesta ilmeisesti myös aiempana vuonna ja tämän vuoden verotuksessa. Toiseksi kysyn, miksi yhä salaatte kuitit verovaroin tekemistenne yksityisistä ostoistanne? Jos teillä ei ole mitään salattavaa, niin voitte varmasti nyt ilmoittaa oppositiolle, että avoimuuden nimissä perutte kuittienne salaamispäätöksen. Teettekö näin? Pääministeri. Ja arvoisa puhemies, ensimmäisenä tähän jälkimmäiseen. Näihin tietopyyntöihin on vastattu virkamiesten toimesta. Siihen ei ole sisältynyt poliittista ohjausta ja on katsottu, että näiden kuittien sisältö menee yksityiselämän suojan piiriin. Eli kyse on lähinnä tiedosta siitä, että mitä minä ja minun perheeni ollaan syöty aamulla. Eli kyse on tämänkaltaisista tiedoista. En tiedä, palveleeko se sitten julkisuutta kuinka paljon, että kansalaiset voisivat katsoa, että minkä merkistä paahtoleipää tai maitoa tai banaaneja meidän perheessä syödään, mutta virkamiehet ovat katsoneet, että tämä on yksityiselämän piiriin kuuluva tieto ja sitä ei sen vuoksi olla sitten julkaistu. Minulla ei näitä itselläni näitä kuitteja ole, minä en ole näitä hankintoja tehnyt. Varmasti voisin ne hankkia, mutta katson, että se ei ole kuitenkaan välttämättä sellainen tieto, että se nyt palvelee välttämättä sitä tarkoitusta, mitä tässä haetaan. Mitä tulee tähän veroilmoitukseen, niin itse asiassa se syy, minkä takia en ole aikaisemmin korjannut sitä esitäytettyä veroilmoitusta, johtuu siitä, että tämä ilmoitus oli mennyt toiseen kotiini, eli ei ollut tullut Kesärantaan, vaan oli ollut Tampereella ja sain sen myöhässä, ja sen takia en ollut ehtinyt sitten tehdä ajoissa tätä korjausta, joka oli hyvä asia, koska selveni, että tässä on nyt kysymys, joka on auki, ja olen pyytänyt verottajaa pitämään viime vuoden verovuotani auki, jotta voin tehdä asianmukaisesti kaikki korjaukset, mikäli se on tarpeellista. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Tavio. Rouva puhemies, kyse on myös omasta valinnasta, miten veronmaksajien rahaan suhtautuu. Julkisuudessa jouduttiin oikomaan, että pääministeri Paavo Lipponen perheinen maksoi ruokansa itse. Lipposet maksoivat myös vuokraa Kesärannasta toisin kuin nykyinen pääministeri. Tasavallan presidentti taas ilmoitti, että hän ja perheensä maksavat ruokansa itse. Koska pääministeri on nyt selvästi jäävi tässä omassa asiassaan, tahdon kysyä myös varapääministeri Saarikon näkemyksen tilanteeseen. Hyväksyykö toiseksi suurin hallituspuolue keskusta, että pääministeri on nauttinut yksityisruokailunsa veronmaksajien piikkiin? Ei suostu opposition pyynnöstä avaamaan näitä kuitteja, vaikka siten, että ne olisi soveltuvilta osin peitetty ne arkaluonteisemmaksi katsotut tiedot. Ja hyväksyttekö te sen, että pääministeri on tällä äsken antamallaan selityksellä laiminlyönyt veroilmoituksensa jättämisen? Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, minusta on hyvä, että asia selvitetään niin kaikkien osapuolten näkökulmasta. On selvää ja hyvä, että tämän tyyppisissä asioissa pelisäännöt on selvät. Muuta kommentoitavaa tähän asiaan minulla ei hallituksen puolueeni tai omasta puolesta ole. Edustaja Halla-aho. Puhemies, arvoisa pääministeri, te itse tietysti vastaatte omasta ja puolueenne maineenhallinnasta ja kannatte siitä vastuun. Pääministeri on kuitenkin myös instituutio, ja siksi toiminnallanne ja valtioneuvoston kanslian toiminnalla on myös yleistä merkitystä. Ylimielisyys ja uhriutuminen eivät ole pääministerin arvolle sopivia. Te olette pahoitellut sitä, että jollekulle on tullut toiminnastanne paha mieli, aivan kuin paha mieli olisi tässä oleellista, eikä itse toiminta. Olette myös toistuvasti viitannut siihen, että tehtävänne ovat vaativia, eikä teillä ole aikaa juosta ruokaostoksilla. Aivan kuin kukaan olisi sellaista edellyttänyt. Kyse on siitä, maksatatteko te yksityisen kauppalaskunne veronmaksajalla, ja jos kyllä, tapahtuuko se läpinäkyvästi ja sääntöjen mukaisesti ja kohtuutta ja oikeustajua noudattaen.
Onko teillä ymmärrystä niille kansalaisille, joiden mielestä teidän tuloillanne ei ole kohtuullista lähettää kuukausittain 800 euron ruokalaskua veroja maksaville kansalaisille? Pääministeri. Niin, arvoisa puhemies, ensimmäisenä kommentoin vielä tähän verokysymykseen, koska se jäi tuossa edellisessä vastauksessa kesken, kun aikaa oli vähän. Eli olen siis sopinut verottajan kanssa, olen ollut verottajan yhteydessä ja sopinut, että tämä minun viime vuoden verovuoteni pidetään auki. Eli he eivät lähetä minulle veropäätöstä ennen kuin tämä verotuksen kokonaisuus selviää. Ja kun se selviää, jos on tarpeen korjata esitäytettyä veroilmoitusta, sen tietenkin teen. Kyse on ollut vuodesta 2020. Ennen sitä tätä etua ei ole käytetty, en siis ole Kesärannassa ennen vuotta 2020 asunut. Ja nyt tämä selvitetään ja asianmukaisesti verottaja ilmoitetaan. Ja itsekin olen ollut verottaja yhteydessä ja tästä sopinut. Eli tämä veron osalta. Mitä tulee sitten tähän käytäntöön? Onko tämä ollut oikein? Onko noudatettu niitä toimintaohjeita, mitä on ollut? Kyllä on noudatettu. Minä olen noudattanut sitä ohjeistusta, jonka olen saanut valtioneuvoston kanslialta. Tämä ei ole minun henkilökohtainen etuuteni. Tämä on ollut ohje kaikkia pääministereitä koskien. Kyllä, pääministerin tehtävä on instituutio. Ja tämä sama ohjeistus on ollut aikaisempien pääministereiden osalta. Ja tätä samaa etuisuutta on käytetty myös aikaisempien pääministereiden toimesta eri mittaluokassa. Toki, koska minä olen perheeni kanssa joutunut asumaan Kesärannassa paljon tämän koronatilanteen takia. Muistutan edelleen minuutin puheenvuoroista. Ja seuraavaksi edustaja Meri. Kiitos, arvoisa puhemies. Ette kuitenkaan mielestäni riittävällä tavalla vastanneet äsken erittäin perusteltuun kysymykseen, jonka puheenjohtaja Halla-aho esitti. Onko tämä teistä ymmärrettävää ja onko tämä teidän mielestä moraalisesti hyväksyttävää? Ymmärrättekö sen, miten ihmiset ajattelevat? Monet ihmiset, jotka joutuvat itse maksamaan erittäin pienillä varoillaan ruokalaskunsa. Eilen kiinnitin myös huomiota siihen, että olitte mielestäni hieman ylimielinen. Totesitte, että teillä ei ole aikaa käydä Prismassa. Miettikää ihmisiä, jotka tekevät kahta työtä yksinhuoltajana. Oletteko te sitä mieltä, että ihmisten... Joo, rauhoittukaa siellä vaan. Oletteko te sitä mieltä, että teillä ei tarvitse olla aikaa hoitaa sellaisia asioita, mitä muillakin ihmisillä täytyy olla? Pääministeri. Niin, arvoisa puhemies, ensinnäkin mitä tulee yksinhuoltajien asemaan, niin kyllä, tämä hallitus on tehnyt erittäin paljon tämän yhteiskunnan vähävaraisten ihmisten eteen, yhteiskunnan heikko-osaisempien ihmisten aseman eteen, ja tätä työtä me jatkamme. Tätä työtä me jatkamme. Siitä politiikassa on kyse, että me täällä edustamme ja ajamme suomalaisten ihmisten asioita. Ja mitä tulee sitten tähän etuuteen, mistä täällä kysyttiin, ja pääministerin työtehtäviin, niin pääministerin työtehtävät ovat erittäin kokonaisvaltaisia. Ei minulla ole työaikaa, minä olen aina töissä. Aina tarvittaessa olen töissä. Vaikka olisi kalenterissa lomapäivä, jos tulee työtehtävä, se hoidetaan. Koska tämä tehtävä on sen kaltainen, että se vaatii erittäin paljon sekä minulta henkilökohtaisesti, kuten kaikilta aikaisemmilta pääministereiltä, että koko perheeltä. Tampereella, kun asumme perheeni kanssa, niin kyllä, siellä käymme itse ruokakaupassa ja hoidamme kaikki muutkin asiat itse. Mutta kun olemme Kesärannassa, virka-asunnolla, niin siellä on asiat järjestetty toisin. Ja kaikissa näissä on noudatettu niitä ohjeistuksia, joita myös aikaisempien pääministerien osalta on ollut käytössä. Edustaja Lindtman. Arvoisa puhemies. Tässä on nyt noin 10 päivän ajan erittäin paljon julkisuudessa kirjoitettu tästä asiasta. Huomasin, että eilen, kun puheenjohtajat olivat Iltalehden tentissä, ja kun puheenjohtaja Halla-aholta kysyttiin tästä, niin hän taisi todeta silloin suurin piirtein näin, että hän ei ole ihan varma, että käyttääkö yhteiskunta nyt huomiotaan ja aikaansa oikein siihen, että tätä asiaa käydään näin monta päivää peräkkäin läpi. Ja nyt tilanne on se, että oppositiopuolue perussuomalaiset Halla-ahon johdolla käyttää oman sinänsä heille oikeutensa kuuluvan kyselytunnin tämän asian käsittelyyn. Olin Halla-ahon kanssa Halla-ahon eilisestä lausunnosta enemmän samaa mieltä. Mutta arvoisa puhemies, pääministeri on toiminut tässä täysin saamiensa ohjeiden mukaisesti.
ne ohjeet on tehty ennen kuin pääministeri Marin on ollut tässä virassa. Käytäntö on ollut käytännössä ennen kuin hän on ollut tässä virassa. Ja nyt pääministeri Marinin aikana nämä käytännöt tarkistetaan. Kysymys. Kysyn, missä nämä selvitykset ovat menossa? Pääministeri. Niin, arvoisa puhemies, kaikki nämä avoinna olevat kysymykset, jotka tässä on ilmennyt, jotka ovat itsellenikin tulleet uusina asioina, kun olen saanut tämän ohjeistuksen, olen tietenkin luottanut siihen informaatioon, tietoon, ohjeistukseen, jonka olen aiemmin saanut. Kun tässä on nyt herännyt avoimia kysymyksiä, esimerkiksi verotuksen osalta, tätä asianmukaisesti selvitetään. Valtioneuvoston kanslia selvittää verottajan kanssa ja itsekin olen ollut verottajan yhteydessä, kuten kuvasin, niin että voin omalta osaltani ilmoittaa kaikki oikein asianmukaisesti, mikäli sille on tarve. Mehän emme siis vielä tiedä, että mikä tämänkin selvityksen lopputulos on. Toinen asia, mitä selvitetään, on ylipäätänsä se, että onko tämä käytäntö, joka on siis ollut toistakymmentä vuotta olemassa, tämä käytäntö, myös aikaisempien pääministerin osalta, onko tämä käytäntö asianmukainen. Se on toinen asia, jota tässä selvitetään. Ja tästäkin on selvitystyö käynnissä. Ja mielelläni itsekin haluan saada vastauksia ennen kuin lähden sitten arvioimaan, että onko menetelty oikein vai väärin. Myös virkamiehiin pitää sillä tavalla suhtautua kunnioittavasti, että ensin selvitetään, ensin katsotaan. Onko tapahtunut virheitä, onko asianmukaista, ja vasta sen jälkeen tehdä johtopäätöksiä, että onko toimittu väärin vai oikein. Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, sen haluaisin kuitenkin vielä täydentää tähän käsittelyssä olevaan asiaan, että pääministeriys on instituutio tässä maassa. Ja minulla on ollut henkilökohtaisesti mahdollista useammalla eri hallituskaudella seurata vierestä tuota tehtävää. Voin vakuuttaa teille, hyvät kollegat, samoin kuin suomalaisille. Se on hyvin vaativa tehtävä. Ja minusta on aivan oikein ja välttämätöntä, että valtioneuvoston kanslia käy myös omat toimintamallinsa läpi, ettei pääministeri enää jatkossa joudu tämän kaltaiseen tilanteeseen. Edustaja Mäkelä. Niin, arvoisa puhemies, keskustelua voidaan myös laajentaa. Hallituksen viestintästrategiassa lukee, että hallitus viestii siten, että ihmiset voivat luottaa saavansa oikeaa ja luotettavaa tietoa. Hallituksen viestintä on avointa ja läpinäkyvää. Nyt kyllä täytyy sanoa, että ei hallitus kyllä tämän mukaan ole toiminut koko hallituskauden aikana. Koko kauden toiminta on ollut salailevaa. Hallitus vuotaa julkisuuteen asioita, jotka auttavat pääministerin julkisuuskuvan rakentamisessa ja samaan aikaan salailee kiusallisia asioita ja leimailee niitä salaiseksi, kuten esimerkiksi tämän EU-tukipaketin komission painostuksen. Se leimattiin hyvin kyseenalaisin perustein salaiseksi. Tämä siis ei koske vain pääministerin etuuksia, tämä salailuongelma, vaan tämä on laajempi toimintatapa tällä hallituksella, josta sitä on kritisoitu hyvin laajalti myöskin asiantuntijoiden toimesta. Kysynkin hallitukselta, aiotteko te käydä noudattamaan omaa ohjeistustanne avoimuudesta ja alkaa viestiä avoimesti asioista niin, että ihmiset ja kansanedustajatkin saavat niistä tietoa? Pääministeri. Ja arvoisa puhemies, ensinnäkin on todettava, että eduskunta ja sen valiokunnat saavat kaiken sen tiedon, minkä eduskunta tarvitsee päätöksenteokonsa tueksi. Minun käsitykseni on se, mihin tässä viitattiin tähän tapaukseen, että tämäkin on valiokunnalle toimitettu. Tämä muistio, se on valiokunnalle annettu, näin minulle on kerrottu ja siihen tietoon luotan. Mitä tulee sitten siihen, että mitä tässä on salattu? Tässä on siis salattu nyt kauppakuittien sisältöjä. Kauppakuittien sisältöjä, sekö on se? Sekö on nyt se asia? Mikä täällä on iso kysymys. Se, että ei katsota voida tarkastaa, että minkä merkistä voita, minkä merkistä juustoa, onko reilun kaupan banaaneja. Sekö on nyt se valtakunnan iso asia, mikä täällä on ostettu, että on salailtu. Ja voin sanoa senkin, että tätäkään päätöstä minä en ole henkilökohtaisesti tehty, koska hallitus tai me ministerit, me emme ohjaa virkakuntaa siinä, että millä tavalla he tietopyyntöihin vastaavat. He toimivat virkavastuulla, noudattaen julkisuuslakia. He tekevät itsenäisesti harkinnan siitä, millä tavalla näihin tietopyyntöihin vastataan. Tämä kysymys on loppuun käsitelty.